Iltanen, Siltanen. No on näitä artistiuden parhaita puolia, että saa välillä ilmasta kahvia keikkapaikalta. Saanko ilmatteeksi? Jos menee ja sanoo, että mä oon tässä Cookhouse. Kahvi 0,2 desilitraa maitoa. Terveisin Atte Lehtinen. Totta kai mun pitää sanoa siis kenettäin, kun ei ole paljon maitovaraa. Joo, mä en halua. Meikähän tuli tänne skenettämään tänään Janie ja Sormukset, Ani ja keikkamyyjä. Tietenkinhän mulla on nykyään muodikkaat Salomonit jalassa. Älä nyt laita sitä kenkää siihen. Mikä on suurin skene moment, minkä te ootte kokenut Siltasessa? Viime kerran, kun mä olin täällä, niin Kemerillä oli keikka. Ja Kemerin tyypit käveli mun edestä keikan jälkeen. Mä pääsin heittämään läpyt kaikille ja sit mä sanoin vielä jotain tosi tärkeetä tälle kitaristille. Tosi hyvät soolot. Mä olin viimeksi täällä Lukan kanssa ja Doka. Sitten me päädyttiin pöytään, missä mä aloin puhua bisneksistä. Ja sit lähtiessäni pöydästä mä olin silleen, että hei, haluatteko te mun linkkarit? Ja kaikki oli silleen, että ei vittu, todellakin. Ja sit mä alkaa ottaa puhelin esille ja sit en pystynyt pidättämään naurua. Joo, no on näin tunnettuja Siltanen skene juttuja, mistä Atte puhuu, että menee pöytään vähän säätää bisneksiä ja sit bisneksiä lopuksi on silleen, niin kuin moni teistä halus mut linku? Toi on aika Siltanen. Mun mielestä aika Siltanen juttu. Kuulla mä joskus Jodelissa täällä on valiteltu, että hei, miksi täällä haisee ihan viemäriltä? Se ei johdu viemäristä. Mulla ei oo linkkaria. Tästä olisi hauskaa ruveta käyttää linkkaria niin kuin aikuiset käyttää Facebookia. Mehän voidaan tehdä semmonen että me voidaan alkaa niinku laittaa postauksia toisillemme, että hei, tänään olin Kosmon kanssa Siltasessa. Puhumassa tilaisuuksista ja Sitten aina sellainen kuva siihen mukaan, mistä kättelee. Voisiko bändille tähän LinkedInin vai onko se vain ihmisille? Oi vittu, toi oli siis hyvä. voiko bändille? Soittaa. Moikka, Kosmo jutulla puhelimessa. Skenettäminen alkoi heti, kun vastattiin tosta ovesta sisään. Sori, toi oli vähän epäkohtaista, mutta business-puhelu. Kyllä te ymmärrätte. Eikö sä sanonut, että ne tulee vasta nyt alkoi lähteä sieltä? Joo, ne on vähän myöhässä. Niitä pitäisi olla enemmän niinku kukkatalo, joka on aina ajoissa. Ja heti ekana menee kättelemään rehdillä kättelyllä ja katsoo silmiin ja sanoo, meillä ei oo keikkamyyjää. Siltanen muuten ihan täydellinen paikka hankkia keikkamyyjää. Joo, tänään me hankitaan keikkamyyjä. Tänään me myös hankitaan levyyhtiö. Ja tänään me hankitaan myös meille vakkarit. Master Skywalker, there are too many of them. What are we going to do? Mä yritän löytää sitä kirsikkatomaattia. Mut sitä ei oo vai? Sitä ei nyt taida olla. Tuli kyllä helvetin hyvää pastaa. Ei, kun sä oot Star Wars-fani, niin oot sä tietoinen siitä, että Jabba the Hutt 4. elokuvassa, kun se haluu niitä velkoja Han Sololta, se sanoo niinku niille muille merirosvoille, että hei, lähetään nyt. Lähetään on sen kielessä paska. Paska. Mun ala-asteen opettaja laittoi mulle viestiä, että silleen niinku taitaa olla musauran nosteessa. En kyllä meinannut viiksiltä tunnistaa. Mitä muuten kuuluu, eteneekö opinnot myös? Weirdo. Mulla on vähän semmonen fiilis, että mä en pysty kuvaa tänään enempää materiaalia, kun mulla on 5% akku. Eli mä otan laturiin messiin. Epic fan moment. It's the gay! Oot sä tehdä ton saman naaman, mikä tässä on? Mikä naama mulla on siinä? Jyrats ei kannata paskoa housuun, koska siellä ne vessat toimii niinku... Se on vähän semmonen, että ne tekee sen... Siellä junan alla on tyypillinen. Ei, mutta täytyy tietää jokainen. Tiedän jokastienkkaan puheloja joka kerta tällaisia. Why so serious? Vancouver, Canada, British Columbia. Tans Kallio Siltanen Helsinki. We are in Kallio Siltanen Helsinki Suomi. Kallio Helsinki Siltanen Suomi. Kallio Helsinki Siltanen Suomi. Kallio Helsinki Siltanen Suomi. Kallio Helsinki Siltanen Suomi. Why so serious? Siltasen ensimmäiset skenettäjät spotattu. Täällä on Nilo.
täällä on Patrick. Kupruilemaan kaljutuja. Ja sit täällä on Onni. Ja sit täällä on Walter White. Who are you talking to right now? Vittu tää on ihan... Itse asiassa olisi hyvä, jos mä... Why so serious? Walter White and Patrick Bateman in the same room? What is this, a crossover episode? Noniin, nyt me ollaan tuolla näkyy. Nyt me ollaan Aten kanssa täällä Kullankalliissa Kumpulassa. Mä lähden tästä kotiin tekemään tofu-nuudelit itselleni. Kiitos videon katsomisesta. Muistakaa tykätä, muistakaa kommentoida ja muistakaa tilata. Ja seuratkaa meitä Facebookissa. Suurempi kiitos kuin niille, jotka katsoo tämän videon, niin niille, jotka tuli keikalle. Hei, niinpä. Kiitos kaikille, jotka oli keikalla. Ja kiitos miksaaja. Kiitos työntekijät, kuten Otto Pirttiperä. Ja kiitos miksaaja ja kaikki. Alright. Cook the out.